No, ei se tullut tähän. Kuvaat sä? Vähän. No Andy. Päivän mietteet, niin nyt on eka EM-päivä vedetty ja aika hienosti meni, olit 6. Mitäs sanot? No, ja itteekin yllätti, että näin hyvin meni ja ei voi muuta kuin olla tyytyväinen. Ja huomenna lähdetään ainakin rennolla meiningillä niin kuin tänäänkin ja eiköhän yritä siihen 6. ainakin. Ei ollut mitään hässäkkää tänään. Ei ollut, että tänään oli sellainen päivä, minkä varmaan kaikki endurakuskit toivoo, että menisi joka kisa silleen. Siirtymällä 1 lipat, muuta likaa ei ollut. Ja Hussehan toimi. Husse toimi, että vaikka käydään korkealla, niin Husu vaan perkaa, vaikka kaasaripeli onkin, niin tuntuu, että ruiskulla vetäisi. Noniin. Ei oo mitään muuta. Ei. Ootko väsynyt? Vähän on raukea fiilis. Kädet ja pohkeet on vähän särkeä, mutta eiköhän kun saa tossa hyvät unet, niin huomenna taas olla ykköskunnossa. Onks maha täynnä? Maha on ihan turvoksissa pasta alla carbonarasta. Että... Spagetti. Niin, spagetista. Niin. No niin, hyvä. Tsemppii huomiselle. Kiitos, avaimetkin löytyi. Hyvä. Juu, hei. Moi.